Kun krapulaiset leffanörtit kohtaa, silloin puhutaan vain ja ainoastaan täydellisistä timanttista filmeistä. Ja tänään minä ja Rauli puhumme Päiväni murmelina -elokuvasta. Kyllä, yes, sirree, Bob. Tässä on mulla Blu-ray, kotimainen Blu-ray, mutta me katsoimme tämän elokuvan juuri äsken. 4K Super UHD High Definition Dolby Atmos motherfucking Blu-ray -versiona, kyllä. Elokuvahan kertoo siis filmurrausta, elikkä... Filmurrausta, sanotaan sitä näin. Eli siis tää säätieteilijä, joka menee sitten tänne Puxatoniin, mikä tää on, Pennsylvania, niin kuin pieneen kaupunkiin tekemään tämmöstä uutispuffia sitten tämmöstä Groundhog Daysta, missä tämmönen murmeli ennustaa tulevan kevään sää. Ja tää... Sitten vähän mutkia matkaan tulee se, että se tulee lumimyrsky ja se joutuu jäämään tänne Puxatoniin ja sitten niin se herää seuraavan päivänä ja huomaa, että sama päivä alkaa toistumaan loputtomasti uudelleen. Se on niinku tää Nokkelan komedian niinku tää pää niinku premissi tässä. Ja se johtaa sitten hyvin, hyvin hauskoihin tilanteisiin ja romanttisiin tilanteisiin ja surullisiin tilanteisiin ja kantava voima tässä elokuvassa on kannessa nähtävä herrasmies Bill Murray, Phil Murray tässä kyllä. Että tämä on mun mielestä niin kuin ennen kaikkea Groundhog Day on ennen kaikkea niin kuin Bill Murray on roolisuori, tai siis hän yhden miehen show on kyllä. Siis vaikka tässä on siis hyvä supporting cast, mutta niin kuin, mun on tosi vaikea kuvitella tätä elokuvaa, että tässä olisi joku toinen kuin Bill Murray näyttelemässä tätä filliä, tätä säämiestä tässä. Etkö sä ole sanonut, että toi on niinku paras Bill Murray-leffa, että siis hänen, mitkä on niinku hänen showtaan, eikä joo, esimerkiksi Haamujengi, joka on niinku tämmönen ensemble-elokuva. Joo, siis kyllä mä sanon, että Ghostbusters on parempi elokuva kuin tää, mutta niinku siis tää, niinku siis Bill Murray on, niinku sanoin, omista showsta, niin tää on mun mielestä ehdottomasti paras. Ja mun, siis tää on ehkä semmonen mulle tämmönen elokuva, tämmönen vähän niinku, no, Krapula lohtu -elokuva. Tämä on mun mielestä ennen kaikkea tosi hyvän tuulen elokuva. Tämä on ehkä ainoita romanttisia komedioita, mitä mä siedän. Koska tämä on siis pohjimmiltaan tämä on romanttinen komedia, koska tämä Bill Murray sitten pokailee tätä Andy McDowellin. Mä oon tosi huono muistaa hahmojen nimiä. Mä en muista mikä sen nimi oli, mutta siis Andy McDowellin esittämään tätä tuottajaa, mitä se alkaa pokailla ja käyttää tosi paljon resursseja sitten sen pokailla. Se johtaa hassuihin tilanteisiin ja jopa koskettaviin tilanteisiin. Tää on mun mielestä monenkin tasolla todella onnistunut elokuva kyllä, että tää ei tunnu niinku pitkäveteiseltä tai niinku sellainen pitkäveteiseltä tai niinku puuduttavalta tai niinku teennäiseltä, vaan tää on mun mielestä niinku tosi semmonen vilpittömästi niinku hyvän tuulinen elokuva ja siis sellainen. Vai ei tämä nyt mikään sellainen välttämättä mikään naurupommi ole, mutta niin kuin nämä siis se hauskuus tästä tulee nimenomaan tästä, että se uskomaton tilanne ja sitten miten Bill Murray sitä tukee ja siis esittää tätä hahmoa. Ja niin kuin mun mielestä tämä, sekin, että tämä on hyvän tuulen elokuva, niin kuin mun mielestä tämän elokuvan sanoma on tässä se tärkein, että siis periaatteessa sulla on kaikki aika maailmassa, kun sä vaan keskityt siihen johonkin juttuun, mitä sä haluat tehdä, sä pystyt tekemään sen jutun. Vaikka jos sä vaan niin kuin make the best of it siitä tilanteesta, niin se on mun mielestä tärkeä sanoma tässä. Ja siis niin kuin sanoma, mitä voi hyödyntää kyllä itse kukinkin omaansa elämään kyllä. Että jos tästä voi oppia paljon asioita, Groundhog Day, mä suosittelen tätä kyllä, ehdottomasti. Mitäs, Rauli, sä no, siinähän olikin kaikki, mitä tästä elokuvasta tarvii kertoa. Joo. Täällä Villen luona ollaan Cinemadromen jälkeinen sunnuntai ja kyllä niin kuin Ville sanoi, että tämä on krapula-elokuva tai sellainen hyvä krapula-elokuva, niin me ollaan nyt hankittu olotila, jolloin tämmöinen elokuva toimii hyvin ja kyllä, siis mä tykkäsin, mä oon viimeksi nähnyt tämän Päiväni murmelina, siis oikeasti tästä on kauan, siis 15-20 vuotta. Tykkäsin kyllä, siis silloin, mutta mun on sanottava, että kyllä mä tykkäsin nyt paljon enemmän tästä leffasta, ja siis se ehkä johtuu myös siitä, että silloin kun mä oon tämän viimeksi nähnyt, niin mä oon ollut etselle, että tää vitun rakkausjuoni bullshit ja tälleen näin, niin kuin, että ihan paskaa, niin kuin, että tämän leffan pitäisi kertoa jostain muusta kuin, niin kuin tästä Bill Murrayn ja sitten tämän Andy McDowellin niin kuin välisestä
jutusta, että tavallaan niin kuin mulla itsellä jäi semmoinen fiilis, että tässä olisi paljon enemmän mielenkiintoisia aspekteja kuin tämä. Mutta siis toisaalta, nyt kun katsotaan, niin mun mielestä tämä oli hyvä, koska just että tämä Bill Murrayn hahmon kaari on mielenkiintoinen. Että se on aluksi itsekeskeinen, itse rakas, tämmöinen hieman ehkä kyyninen tyyppi, joka ei oikein pidä kenestäkään muusta ihmisestä kuin itsestään. Ja itse asiassa niin kuin leffassa hän sanoi niin, että ei oikein pidä edes itsestään. Mm. Et vähän tommonen niin kuin ihmisvihaaja ja näin. Ja sitten, että kun tässä niin kuin näytetään se, että kun hän alkaa niin kuin heräämään joka aamu samaan päivään ja näin, niin kuinka hän käyttää niin kuin tätä tilaisuutta hyväksi esimerkiksi pöllimällä rahaa. Mm. Iskemällä muijia, siis sillä tavalla, että menee vaan juttelemaan niin kuin naisille. Hei, mitä kouluun sä kävit? Hei, kuka sun opettaja oli ja kaikkea tämmöisiä näin. Että se niin kuin etsii vaan tietoa, kartoittaa näitä ihmisiä, jotta hän voi käyttää näitä tietoja sitten niin kuin hyväkseen. Siis ihan vaan tyylin saa, että saa pillua käytännössä. Ja niin kuin, et omaksi hyödyksi, mutta tavallaan sitten kun tämä hahmo, kun se alkaa sitä Andy McDowellin hahmoa sitten niinku piirittämään ja näin, niin aluksihan se niinku kaikki tiedot, mitä se vaan pystyy. Okei, sä opiskelit ranskalaista runoutta. What a waste of time. What a waste of time. Mutta sitten sen jälkeen se niin seuraavan kerran niin lausuukin jonkun ranskalaisen runon ja yrittää niinku huijaamalla saada sen naisen rakastuitteensa. Mutta sitten hän muuttuu. Tai niinku tajuaa sen, että kaikki, en niinku, vittu, tällä ei ole mitään niinku merkitystä. Ja se niinku ehkä sitä kautta löytää sen oman itsensä ja tota, niin, hänestä tulee parempi ihminen. Hän, niinku, tämän leffan sanoma mun mielestä on yksi, niinku, just nimenomaan tämä hetki, mutta myös se, että ole paras oma itsesi. Niin ja sitä tämä Bill Murray niinku, loppujen lopuksi, kun hän sitten on paras mahdollinen itsensä ja hyvä ihminen, niin tavallaan sit se pääsee tästä loopista pois. Se justiin, että niinku, se sanoma on justiin se, että niinku, no, make the best of it, mikä sulla tilanne on, ja kehitä itteesi ja näin. Ja niinku, siis se justiin, sä sanoit, että tämä elokuva, tämä oli aikaisemmin sitä mieltä, että tämä olisi voinut kertoa jostain muustakin, mutta niinku, en mä oikein tiedä, että siis tämä ei ole mun mielestä tämä on toissijainen asia, tämä toistuva päivä, vaan siis se kertoo tästä hahmosta nimenomaan, tästä Bill Murrausta ja siitä, kuinka se kehittyy itteensä. Ja siis sitä mä oon aina tykännyt tässä filmissä siitä, että sitä ei missään vaiheessa edes yritetä selittää, just miksi näin on tässä. Joo, kyllä, just. Koska se ei ole oleellista. Jep. Teekö, niin joku heikompi elokuvatekijä olisi varmaan niin kuvannut jonkun kohtauksen, missä joku humanoidi tulee selittää, että sinä, tai poikani sinä, Jumala selittää, sinä olet nyt tässä loopissa sen takia, koska sinun piti kehittää, tai olisi niin lopussa selitetty se, että nyt sinä pääset pois tästä loopista. Ei mitään semmoista, vaan siis se vaan on. Se vaan on, eikä se, mä oon ikinä niinku kyseenä, tai siis niinku alkanut miettiä, että minkähän takia se on, että vittu kun tässä ei saa, että tämä on paskafilmi. Ei tosiaan, se on just hyvä, että se jätetään tommosen. Ja hei, mun täytyy sanoa, että tota, mähän on useimmissa videoissa ne omilla kanavalla ja varmaan sunkin kanavalla ja muissa kanavilla sanonut, että Scarface on mun yksi niin kuin, varmaan paras filmi. Mä katselin Scarfacein about kerran vuoteen. Ja mun täytyy sanoa, että mä katselin varmaan tämänkin varmaan kerran vuoteen. Ei suinkaan, tämä ei ole mun mielestä edes mun niin kuin, tiedätkö, niin kuin, siis mun mielestä mikään maailman paras filmi. Se on niin kuin, mun mielestä 4 tähteä, hyvän mielen filmi, mutta jostain syystä mä katselen tämän tosi usein, koska en mä tiedä. Se on helppo elokuva. Helppo elokuva. Joo, kyllä. Siis pidettävä elokuva ja siis niin kuin sanottu, lämminhenkinen elokuva. Että jos semmoista tykkää katsella, niin tämä oikeastaan tämän parempaa suositusta mä en kyllä yhtäkkiä keksin näin. Tietysti Scarface, siinä on enemmän tapetaan ihmisiä moottorisahalla, kyllä se on parempi siksi. Joo, siis ei, tuossa leffassa ei, niin kuin, siis, ei ole vikaa. Siis sillä tavalla, niin kuin, että se on paras, mitä tämmöisestä niin, on. Niin, toi on paras sellainen elokuva, mitä toi niin kuin voi olla. Ja mun mielestä tästä samasta niin kuin, konseptista tai niin kuin, ajatuksesta, että eletään samaa hetkeä uudestaan, mutta sillä tavalla, että sulla on tieto näistä aikaisemmista jutuista, niin tämä on mun mielestä paras, niin kuin, mitä mä oon nähnyt. Mä en ole hirveästi nähnyt, mutta esimerkiksi Juoksellolla juokse.
Okei, en ole nähnyt, mutta Tom Cruisen filmi, se, missä se on se tulevaisuussota filmi. Mä en ole nähnyt sitä, Edge of Tomorrow. Joo. Mä en ole nähnyt sitä. Se on siis, ihan vitusti parempi kuin Groundhog Day. Mutta mä haluan sen joskus nähdä, mut mä oon kuullut, että se ei ole kuulemma kovin hävi. Mutta siis Juoksellolla juoksi, sä et ole nähnyt en sitä. Okei, siinä on ihan hyvä koska niin leffa, siis siinä ideana on se, että se alkaa siitä, että puhelin soi ja sitten se Lola vastaa niin kuin puhelimeen. Siis se tietää, niin kuin, että okei, sen vittu jätkäkaveri on kusessa, kun se on rikollinen. Se on kusessa ja se kuolee kohta, jos niin kuin, tämä Lola ei tyyliin. Mä en muista, että pitikö sen tuo... Ei, vittu mä en muista. No anyway, se Lola... Mutta siis tämä perustuu siihen, että se Lolan pitää juosta sinne paikalle. Ja sitten kaikkia asioita tapahtuu ja sitten niin kuin, sitä käydään... uudestaan ja uudestaan, koska se epäonnistuu pelastamaan sen poikaystävänsä, vaan se kuolee, niin se niin kuin joutuu juoksemaan niin, kuin niin monta kertaa, kun se poikaystävä jää henki. Hyvä, pieni, siis pienen budjetin pikkuleffa, mutta kannattaa katsoa. Sitten toinen, tämmöinen kuin Source Code, jossa oli muistaakseni Jake Gyllenhaal, jossa ajatuksena on se, että junassa on terroristi ja niin kuin se pamauttaa pommin, ja sitten tämä Jake Gyllenhaalin hahmo, jos en nyt väärin muista, niin on sitten, niin kun, sen pitää löytää se terroristi ennen kuin se pommi räjähtää. Ja tää on niin kuin, mut tässä leffassa selitettiin sitä, tiedätkö, siis oli silleen, että okei, tää on joku tämmönen, siis tää on skifi-elokuva, se äijä on jossain tämmössä matriisissa tai jossain, tiedätkö, niin kuin ladattu jonnekin ja sitten sen Se tuntuu, että mä oon nähnyt. Joo, siis siinä oli, että tavallaan, että se on oikeasti elänyt sen hetken, mutta se pystyy jotenkin palaamaan siihen niin kuin takaisin, siihen tiettyyn pisteeseen. Sitten se on niin kuin muistikuva, niin se alkaa haalistumaan pikkuhiljaa näin. Siis mun mielestä siinä oli hyviä juttuja, mutta sitten kun siinä alettiin selittää, että miten tämä homma toimii, ja sitten kun se lopussa, niin kuin, kun sille muistaakseni alussa sanotaan, että joo, että jos sä onnistut tässä, niin kuin, we set you free, mutta sitten kun paljastuukin, että se itse asiassa onkin kuollut tämä tyyppi, sen kroppa on kuollut ja sen niin kuin mieli on vaan pystytty lataamaan, siis kun se, ja sitten tuuan, jotka twisti silleen, että no niin, nyt se itkee siellä, kun vittu, yhy, mä oonkin kuollut, niin ei, siis ihan ok 3 tähden elokuva, mutta niin, tämä on vitusti paljon parempi. Sitten oli semmoinenkin oli noista päivä toistuu, siis semmoinen kuin Happy Death Day, ootko sä nähnyt semmoista? En mä tiedä, mutta mua ei kiinnosta, ei kiinnosta, ei pätkääkään. Siis, mä katsoin sen Netflixistä, ja siis vain ja ainoastaan sen takia, koska mä tykkään Groundhog Daysta, ja sitä oli vähän niin kuin slasher-versio Groundhog Daysta. No, se ihan pikku nokkela, ihan katsottava filmi, mutta mä en nyt yhtäkkiä edes muista, mitä sen tapahtui, mutta sen mä muistan, kyllä mä sen nyt kerralla katsoin loppuun ja näin, että niin kuin, mutta ei ole mitään kotiokirjoitettava näköjään tostakin. Kyllä mä, siis tästä aiheesta, niin en mä ainakaan keksi parempaa leffaa, mikä olisi tehty tästä toistuvasta päivästä kyllä. Ja näitäkin on yllättävän monta, siis voisi kuvata, että on tossa tämmönen niche-aihe, mutta niin kuin, mä tiedän, olikohan tämä ensimmäinen semmoinen. En tiedä, siis, ja itse asiassa katsojille sillä tavalla palloa, että pistäkää tuohon alapuolelle, kertokaa muita tällaisia niin kuin vastaavalaisia leffoja, jossa niin kuin samaa hetkeä, päivää tai jotain niin kuin eletään uudestaan. Siis ja okei, kertokaa mitä näitä leffoja ja kertokaa, onko ne hyviä vai huonoja, että kannattaako katsoa. Yeah. Siis, mutta tämä ajatus kiehtoo mua. Mm. Siis, ja tämmöinen leffa olisi tosi hauska tehdä, niin kuin, siis tiedätkö sillä tavalla, että nimenomaan näitä kohtaamisia, missä vaan yksi hahmo muuttuu, tai ne kohtaukset muuttuu sen perusteella, mitä se yksi tyyppi tekee toisin, mutta jos hän tekisi prikulleen samalla tavalla kuin edellisenä päivänä, niin kaikki niin kuin pysyy tavallaan, niin kuin, tai kaikki menee samalla tavalla, niin mun mielestä mä tykkään noista, ja itse asiassa siis, no okei, tää liittyy vähän tohon noin, että sama kohtaus, mutta vähän erilaisena. Mä oon siis miettinyt, mä haluaisin tehdä semmoisen elokuvan, ryöstöelokuvan, jossa niin kun, nämä hahmot muistaa asioita eri tavalla. Ja sitten niin, vähän niin kuin tiedätkö, Reservoir Dogsissa, kun on se, että Mr. Blonde, se alkoi ampua tyyppejä, ja sitten ne poliisit tuli, ja sitten, että ei, kun ne poliisithan tuli vasta sen, ei, kun Mr. Blonde alkoi ampua vasta sen jälkeen, kun ne poliisit tuli, nämä muistaa eri tavalla. Niin se, että on niin kuin, että näitä hahmoja on tyyliin 3-4,
jotka muistaa niin kuin näitä, että et kerrotaan jokaisen eri niin kuin näkökulmasta, niin kuin, että miten nämä asiat tapahtuu. Itse asiassa Vantage Point-niminen leffa, jossa on Dennis Quaid ja Forest Whitaker, niin se on muistaakseni tehty just näin, että niin kuin jokaisen näkökulmasta, mutta mä en muista, että menikö se niin kuin, siinä ei kyllä tainnut olla silleen niin kuin eroavaisuuksia, ne oli vaan, tiedätkö, niin kuin, että ne oli vaan eri paikoissa, kun asioita tapahtui, mutta siis tolleen noita, että muistikuvien varassa kun mennään, niin sen takia asiat muuttuu, koska ihmiset muistaa väärin. Ja, niin, ja sitten ja tavallaan se jää sitten katsojan päätettäväksi, että mitä oikeasti tapahtuu. Et elokuva ei kerro sitä niin kuin lopullista totuutta, vaan se kertoo vaan näiden hahmojen jokaisen niin kuin näkökulma. Tuommoisen leffan mä haluaisin tehdä. Joo. Mutta jos Ville heräisit huomenaamuna ja totesit, että ei vittu, mulla on krapula. Okei. Eilen oli Cinemadrome. Rauli haisee tuolla sohvalla. Ja Aatto kuorsaa lattialla. Okei. Tuo olisi vähän huono päivä. Olisi huono päivä, mutta sanotaan näin, että olisi enemmän sellainen ordinary day. Niin mitä sä tekisit? No, siis erittäin mielenkiintoinen kysymys. Jos mä huomasin, että tämä toistuu oikeasti. No, siis mä varmaan tekisin samoja asioita, mitä Bill Murray tuossa, että siis ryöstäisin varmaan. Ja siis voisi kokeilla justiin niin kuin, siis kaikkea, mitä tapahtuu. Tiedätkö, niin kuin se olisi monesti tosi kiva, että niin kuin voisi kokeilla elämässä kaikkia asioita. Jos se olisi sellainen niin kuin, reset-button, control Z. Eli, niin kuin, eli sä tekisit kaikkea tyhmää. Joo, kaikkea tyhmää ja siis niin kuin hullu rohkeita ja siis varmasti semmosia, mikä voisi satuttaa itseä tai muita temppuja. Mutta sä aina pystyisit, sä tietäisit, että sä palaat kuitenkin aina. Mitä sä tekisit? No esimerkiksi just tämmönen pankkiryöstöhomma, se olisi hauskaa kokeilla. Sitten kokeile vaan, että niin kuin ihan kokeilla, että vittu mä olisin vaikka kauppaa. Mä haen sitä vittu leipäveitsen, mä pöllin sen siitä, mä kävelen sitten sen pankkiin, että okei vittu, mulla on puukko, anna vittu kaikki rahat tänne. Ja sitten kun mä saan ne rahat ja kyttiä tulee, mitä vittua, sitten mä pöllin jonkun auto ja ajan, vähän niin kuin tässä GTA-juttuja. Niin kuin. Mutta sitten tietysti voisi mennä naisiin vähän, en mä välttämättä sille veitsen kanssa menisi, mutta, niin kuin, mutta niin kuin kuitenkin, no. Niin, rupesin miettimään, että no, miten tämä muuttaisi. No ehkä justiin tolla, että voisi kysyä, tiedätkö, niin kuin kadulla justiin tolla, että hei moi, mä oon Ville, mikä sun nimi on? Ja sitten seuraavan päivänä sä menet, että hei, sä oot se Johanna, se ja se, että niin kuin, moi, muistaakseni me ollaan koulussa. Niin kuin tekisi itse asiassa täsmälleen, mitä toi teki tossa. Moi, mä oon Ville. Vittu, mä oon Ville. Vittu, mä oon Paulan poikafrendi. Aina silloin tälle. Tai mä voin olla sun poikakaveri, aina silloin tälle. Joo, siis mä en tiedä mitä mä tekin. Siis tässä Bill Murrayhan opettelee niinku asioita, siis se opettelee soittaa tosi hyvin pianoa, sitten tekee moottorisahalla ja muutenkin siis jääveistoksia ja mitäs muuta se opetteli? Siis soittaa pianoa ja siis laulaa ja siis niinku esiintymään. Ja tekikö se mitään muuta? No ilmeisesti opettelee myös ranskalaista runoutta aika paljon, paljon ja kaikkea tommoista. What a waste of time, se oli hauska läppä siinä. Mutta, tiedätkö sä, mitä mä voisin tehdä, jos päivä toistuu? Mä saisin vittu katsottua kaikki mun katsomattomat leffat, tiedätkö niin? Mä ajattelin, että kun katsoo tälleen näin, niin kuin näitä hyllyjä, niin siinä ei tulisi tylsäksi aika kyllä. Ei tulisi tylsä, mutta voisin tänään vaikka katsella leffoja. Mutta mietipä Ville, miten kurjaa se olisi, että kun sä katsot näitä leffoja, sä et voi tehdä niistä videoita, ja tiedätkö, niin kuin, tai että jos sä teet sen videon, niin se nollaantuu seuraavana päivänä. Sä et olekaan tehnyt, koska siis sehän olisi hyvä, jos tavallaan niin kuin tietyt asiat säilyisi. Esimerkiksi sä teet jokaisesta leffasta arvostelu, ja se oikeasti säilyy. Se olisi aikamoinen juttu. Mutta siis mä en tiedä, mä kyllä opettelisin jotain, mutta mä en tiedä mitä. Todennäköisesti joku instrumentti olisi, niin kuin, tiedätkö, vaikka meillä on just joku piano. Niin kuin, että opettelisi sitä soittaa tosi hyvin. Niin kuin, siis tavallaan harmittaa se, että koska nyt eletään tässä maailmassa, mutta siis se, että niin kuin, tiedätkö, vaikka urheilulliset jutut ja tähän tyyliin, niin sä et kehity, koska sä oot joka aamu aina samanlainen, niin kuin, että niin, tavallaan se on ehkä vähän huono, koska voisi opetella vaikka minkälaisia juttuja, mutta kun kroppa vaan ei ole sitten muokkaannut sen mukana. Mutta toisaalta tuossa on se hyvä puoli myös siinä, että niin kuin se ei myöskään huonone, eli periaatteessa sä voit kokeilla kaikki huumeet esimerkiksi, syömään kaikki maailman herkut, ja siis niin kuin tää ei teistä ole mitään juomaa. Maailman tulisinta chiliä. Niin, esimerkiksi.
tai sitten mennä viinakauppaan, että okei, joo, mä otan kolme pulloa viskiä, juotan huikalla, katsotaan kuoleeko. Just tämmöisiä voisi. Mitä, sitä muuten voisi ehkä käsitellä tuossa elokuvassa ehkä paremmin, kun sehän tappaa itseensä monta kertaa. Sitä voisi vähän avata siinä siitä, että niin kuin, okei, miltä se tuntui kuolla. Mm. Ja sitten niin kuin nousta yleensä. Mutta ehkä se on... Se ehkä, ei ehkä tämmöiseen elokuvaan sovisi. Niin. Mm. Ehkä joo, näin tarkemmin ajateltu kyllä. Mutta siis toista saisi melkein jo oman elokuvansa sillä, että mies, joka kuolee uudestaan ja uudestaan. Että niin kuin, semmoinen vähän niin kuin... Ehkä enemmänkin semmoinen niin kuin filosofinen puoli siitä, niin kuin, että sitä voisi kehittää. Siis toi on niin kuin hyvä idea, mistä saisi varmaan vielä paljon enemmän kiirti. Mutta esimerkiksi mä väitän, että tämän elokuvan pitäisi olla mitään muuta kuin se, mitä on. Mutta niin kuin, esimerkiksi Murmelipäivä kakkonen. Niin kuin jollekin toiselle tyypille käy se. Ja niin kuin, jossain toisella puolella maailmaa. Siis mahdollisuudet on ihan rajattomat kyllä. Niin. Mitä sinä tekisit? Kerro se kommenttikentässä meille, että mitä sinä tekisit murmelipäivänä, jos sama päivä toistuisi? Joo, itse asiassa niin. Kertokaa. Tämä on mielenkiintoista. Siis mä itse mietin myös, että voisi, siis just esimerkiksi, tiedätkö vaikka joku, sä pystyisit, susta voisi tulla tosi hyvä kokki. Koska mieti, se jää sun niin kuin, mieleen niin kuin, että miten nämä hommat, koska siis kokkaaminen, se on tärkeä taito. Mieti, sä valmistat itsellesi ruokaa, niin sä olisit huippukokki. Ai että. Ja mä veikkaan, että jos sä oot huippukokki ja osaat tehdä tietkö, niin kuin loihtia, upeita aterioita ja muuta, niin ehkä sitten voisi myös tehdä vaikutuksen naisiin muullakin tavalla kuin vaan silleen, että huijaa niitä. törkeästi onkii tietoja, niin, jotta voi käyttää myöhemmin hyväksi niin. Sitten, niin. Toi vielä piti sanoa, että niin, mitä sä oikeastaan tarvitsisi edes pölliä rahaa, että periaatteessa niin, sulla on luottokortti. Että jos sulla on niin, luottokortti ja siinä on tarpeeksi suuri se, niin, se katto, niin eihän tarvitse mitään pölliä. Että sä voit höylätä korttia, vai ei sä tarvitse ikinä maksaa sitä takaisin. No okei, et sä varmaan mitään, ei mulla ainakaan niin korkeat rajat, että mä voisin ostaa vaikka jotain autoja tai pikaveneitä, mutta vittu, onko mä äänijätteessä, että... Niin ja siis itse asiassa tässä on niinku se, että kun se olisi vaan yksi päivä, niin se, että tavallaan just, että raha, ei sillä ole mitään merkitystä enää seuraavana päivänä tai näin. Mm. Ja sitten just joku tuommoinen matkustelu tai vastaava, sulla menee se päivä siihen matkustamiseen, että niinku sä et pääse tavallaan samalla tavalla nauttimaan, niin se rajoittaa aika paljon. Niin kuin tässäkin leffassa on just se, että se rajoittuu vaan sinne yhteen kylään, koska... Ja vitsi, tämä elokuva-arvostelu lähti nyt ihan vähän laukalle, no, mutta... Joo. Mutta oikeastaan me varmaan voidaan lopettaa tähän, että ei mun varmaan tästä elokuvasta enää ole, mutta okei, siis toi vielä tuli mieleen, että sitä muuten ei avata sitäkään asiaa yhtään, että se ei niinku yritä lähteä sieltä mihinkään. Okei, siis siellä on se lumimyrsky, mutta niinku jos se heti aamulla lähtisi ajamaan sieltä pois, niin semmoinen vähän niinku puuttuu, että niinku kuinka pitkälle se pääsisi. Ja sitten se, niinku, sekin, mitä mietittiin tässä, että missä kohtaa niinku aamuyötä se tapahtuu, se, että se... Niinku, teleporttautuu siihen sänkyyn. Niin siis just tämä, että tavallaan jos se valvoisi sinne aamuun asti, koska tässähän on se, että se herää aina 6 aamulla, kun kello alkaa soimaan. Mutta sit siinä näytetään se, kun se ainakin yhtenä yönä valvoo 4 asti aamulla. Ja sit se vaan niinku tyyliin nukahtaa tai jotain ja taas herää sitten 6. Niin se, että jos se valvoisi yli sen 6, vai olisiko se vaan, tiedätkö, silleen, että se pystyy... Vai olisiko se silleen, että se pystyy valvomaan ja näin, mutta sit kun se niinku... Että se voi olla myös sen toisen päivän, mutta sitten kun se itse simahtaa, niin tavallaan silloin se niinku resettinappulaa painetaan. Mä en tiedä, että miten tämä homma toimii, mutta... Selvästi tämä kaipaa sitä jatko-osaa kyllä, mikä selittää. Niin, joka selittää nimenomaan, että miksi Morgan se Morgan Freeman jumalana kyllä, tulee kertomaan, joo, että miten homma hoidetaan. Kyllä, se me halutaan, kyllä. Make it happen, Hollywood. No. Not. Ei mitään. Over and out.